Te olette nyt siinä, eli näin. Ja tosissaan tällainen vlogivideo tästä tulee nyt sitten. Tosissaan, niin tällä hommat, mutta hei maistaa sitä. Mä kyllä tiedän jo etukäteen, että on hyvää, koska mä itsekin tehnyt tämän tyyppisiä pizzoja paljon. Ja mä tää on tästä tämmöistä niinku laadukkaumassa, mutta tämmöistä niinku ei mistä tarvita. Arvita. On mut paskikää. No täs. Dippiin. Tää oli siis tämmönen dippi kuin jogurttikastikedippi. Tämä on jogurttikastike, jossa on jogurttimintu. Ja tää on tämmönen dippi, siis jogurttikastikedippi. Eli siis jogurttikastiketta, minttua ja korianteria. Siis jogurttikastiketta, minttua ja korianteria. Semmoinen tietysti. Vähän tosma. Niin, tota. Ja tästä. Näyttääkö hyvä? Niin hyvä. Melkein tota noin oikein sulaa suussa. Melkein ihan sulaa suussa. Ja siis miettii tää pizza. Tää ei oo siis mitään semmonen pizza, että niinku oh my, se on just sellainen mun näköinen. Pizza, jossa siis täytteenä on. Ja siis pizza, jossa pohjana toimii cheddarjuusto kastike systeemi juttu, tai jos on pahaisemmin cheddarjuusto kastike. Eli tää on pizza, jossa on pohjalla valkosipuli, majoneesi pohja. Sitten siinä täytteenä on sipulia, herkkusientä, paprikaa, fetaa, parmesaania, mozzarellaa ja dippiä. Ja toistan siis. Pohjana toimii valkosipulimajoneesi pohja ja täytteenä sipulia, herkkusientä, paprikaa, fetaa, parmesaania, mozzarellaa ja dippiä. Eli just niinku sellainen meikäläisellä, että jos mietitte, että kun puhun siitä sellaista juttu, niin ai, että ne on oikeasti enemmän niinku miehä. Ja sitten, että mä jotenkin, että mä poppaan. Ei sillä tavalla, että mä olisin, ei sillä tavalla niinku, että niinku, että mä oon, ei, mä oon päinvastoin sillai, että he ovat enemmän niinku meikäläinen, vaikka yleisesti ei ole. Sitä mä tarkoitan, että ne ovat aika lailla niinku tämmöistä huomioon. Sen mä oon niinku kans. No, kun on enemmän. Mä ajattelin, wow. Jälkeen. Tai joskus. Minä. Ja minä. Elikkä tää on niinku täysin lisäaineet pizza. Elikkä pohja, pizza, lisäaineet jauhoista. Täytteenäkään ei oo mitään niinku. Mitään niinku pas. No ei nyt sanota tälle juvilla, mutta mitään semmoista niinku. Sanotaan, ei mitään niinku semmoista niinku huonoa. Että niinku tässä on punasipulia, sieniä, fetaa, paprikaa. Ja valkosipulipohja on
valtuutus kanssa tekee pohja päällä, että se perustaa taas, että tippinä toimii sitten. Sitten tämmönen tota, jogurttikastike, korianteri, minttu. Ja tämän pizzan täytteet on sipuli, herkku, sieni, paprika, feta, parmesan, mozzarella. Ja toi. Mutta ei ole mitään. Mitä? Mitäs toi on? Pizza. Henkimmästä päästä. Eli on luonnonläheisempi. Suomalaiset tyylistä poiketen tossa ei mitään lihaa. Vaan se on jenkkityylinen pizza. Suoraan ihan niinku... Kukas noi maksaa? Häh? Kukas noi maksaa? Minä. Käteistä. Onko sulla käteistä vai? No mä oon semmonen tyyppi, mulla on aina sen jemmossa. Mikä jemma sulla? Sitä mä en kerrokaan. No älä kerro, mä en tietenkään kertoo. Mikä on sun jemma, sitä ei tee semmonen kuvia. No paljon se? Tää on se, mutta on semmonen silloin, kun ei oo muita maksaja, niin silloin se jemma otetaan auttamaan. Se jemma on siellä, että ne rahat vaan on lojuusia. Kunnes se on muita maksaja, niin sitten mä vaan sen jemma sieltä. Se raha on tätä, joku muu maksaa. Jos ei ole muita maksoja, niin sitten mä käytän väliaikaisesti niitä vararahoja. Sitten kun muu maksaa tai sinä... Ootko sä seurannut niitä, sitä? Niin sitten ne on siellä taas seuraavat lattomat, kun ei ole muita. Siksi sitä rahaa aina on, ei kerran hävinnyt. Ootko sä seurannut sun kryptoa? Häh? Ootko sä seurannut sun kryptoa, että... Olen. Että... Tää on siis, tämä pizza on, ja tämä teema on New Yorkissa katunimeltä Green Street. Onko siinä sieniä, fetää, sipulia? On hyvinkin semmoinen. Mikä tää? Onko hyvinkin semmoinen jenkki, hyvinkin semmoinen jenkkikyinen Green Street tyyppinen pizza. Siinä ei luettu kuitenkin niitä kaikkia, mutta tämä on tänä pizza. Maksatko sinä sillä lailla vai mitä tätä maksaa? Koska tästä voi suoraan maksaa käteisellä, niin se pitää ottaa laskulla ja sitten pitää viedä rahaa sinne pankkikorttiin ja sitten pitää sitä erikseen tätä noin ja sitten niin kuin tuolla. Sitä ei voi suoraan. Miten sä laitat rahaa sinne? No miten? Ihan normaalla tavalla, myyjän oman tiedot. Ihan niin yksinkertaisesti äiti, että annan rahaa sulle, jota pistät sinne. Niin yksinkertaisesti. Ai mitä? Anna rahaa sulle, jota pistät. Sä annat mulle? Niin, ja sit sä laitat sinne tilille. Minne tilille? Sä voit tän suoraan maksaa, jos sä haluat. Käytä niin. Ja siis tarkoitat sä, että mä maksan ton? Ei, kun mä en vielä rahaa. Ja sä maksat. Mitä vaan mä maksan. Mistä sä annat mulle rahaa? Käteisenä. Ai jaa, onks sun siis käteistä? Jos sulla oli käteistä, niin miksit sä maksanut käteisenä? Ei, et voi suoraan maksaa. No en, mä en nyt ymmärrä. Ei voi. Tää EU. Henkin se käy se, että voittaa ja tuet. Ei tää EU. Kyllä, ja ainakin jotkut paikat. Häh? Oho, mä joskus maksanut käteisellä. Niin se voi jos. Mä tarkoitinkin siinä tätä, että ei nykyään enää. Se on valittavista. Niin voi. Käteistä vastaavampi, niin Klarna vastaan. Mut suorassa tehdä, se ei voi. No milloinkas mä menen edes maksuun? Häh? Sanoit. Mitä sanoit? Et milloinkas se Klarna sitten tulee maksuun se? Mistä sä näet, että säilytäs niitä kuitteita? Tässä on siis kuule kaikki. Ja tässä on siis palkosipuli, majoneesi, pohja, sipulia, herkkusieniä, paprikaa, fetaa, parmesaania, mozzarella, dippi. Oho. Ja siis valitsin, mistä minä löysin näin paljon niin kuin luonnonläheisiä tuotteita. Niin. No.
Semmonen, katso, semmonen ravintola kuin mikä tuli Amerikan tähti. Amerikan? Tähti. Missä sellainen? Lahdessa on aika paljon. On. Älä kuulka. Onks mun yks kassi jäänyt jo? Nekin vielä. Semmosista ravintola tuomalaisesti. Missä sellainen on? Ees kuulu kaikille semmosista lisäaineista. Se on se yks siinä. Musta tuli jenkkiläinen teikin, kun mä käytin kaikki juttuja. Jenkit ja yhtään samanlaista. Mutta ei jäänyt yks kassi tonne auki. Nehän kohta vastuuttiin olisi. Mä ajattelin, että jenkkirahtarit ja vetetyttiin. Siihen nähdään. Kuulit sä äiti? Mä ajattelin, että jenkkirahtarit on vielä vetetyttiin. Ja meidän mukaan nimetty katukenttirahtarit. Sano oli joku oikein semmonen katu nykyään nimetty uudelleen. Screens. Mikä Grand Street? Vihreä. Ja onko siellä sitten ravintolat sen nimen mukaisia? Kyllä. Grand Street Cafe. Grand Street Cafe. Sitten on... Mitä kaikki se on? Se ei yhtään läheskään niin suomalaisista. Terkkuja. Ai. Sanoit, että tää kaikkia kokikoja ja muut oikein ja. Mut sitten, mitä väitetään jenkeissä, niin mä seuraan, että ketkä on identtisiä meitä aina, kenen kanssa on. Että jenkkiläiset, huomaat, jenkkiläiset on sellaiset, että porkkanatit, vegetykset, vale, jumalauta, se on kuin mun unelmalle. Penkkirahtarit tekevät. Penkkirahtarit on tekevät. Joo. Kuulit täytyy. Ootas mä avaan tuon kylkkiä. Mut palataan sitten ensi kerralla. Moi. Terve teille taas nyt täältä. Näin ja mä valin nyt vlogia vaan kuvaan. Nyt vlogivideon kuvaan nyt tällä kertaa. Ja eilen mä kävin laittaa ja kasvamaan ja tänäänkin haitte käydä sen pari kasvia, mutta katsotaan nyt siitä sitten lisää tuonimpana. Mä ajattelin, joo. Sitten mä tilasin kuulkaas tämmösen pizzan. Pizzan tilasin, kuulkaa. Joo, pizza. Ja tähän pizzaan, oottakaa hetki. Houni. Oho. Se varmaan näkyy tässä kuitissakin. Varmaan näkyy. Näkyisi tässä kuitissa. Katsotaan. Elikkä. Tässä kuitissa. Tossa näkyy teille. Tossa näkyy teille. Elikkä siinä on siis tää on niin pizza nimeltä kreemi veke ja normaalissa koossa. Elikkä cheddar juustokastike base. Se on niinku päällä on sitä. Sitten jogurttikastike minttu ja korianteri, niin se on tossa. Niitä lisädippi, niin voi dipata sitä jos haluaa. Ja toi cheddar juusto kastike base on ton pizzan päällä. Ja sitten sen pizzan pohjana toimii myös cheddar juusto kastike. Ja sitten lisätäytteinä siinä on rukola. Ja sitten Itse siihen pizzaan
Ottakaa hetki, mä avaan täältä, niin sitten avaan. Niin itse siihen pizzaan taas puolestaan kuuluu, tähän pizzaan, niin ottakaa mä avaan täältä. Tästä. Itse tähän tota kreemiveke pizzaan kuuluu päätäytteenä niinku päätäytteenä valmiiksi valkosipuli majoneesi pohja, sipulia, herkkusieni, paprikaa. Elikkä siis valkosipuli majoneesi pohja, sipulia, herkkusieniä, paprikaa, fetaa, parmesaania, mozzarellaa ja sitten dippi. Ja lisätäytteeksi mä otin tuon jogurttidipin, jossa on niinku, mitä voi esim. Dipata, niin jogurttidippi, missä on siis minttu, korianteri. Ja sitten lisäkastikkeeksi mä otin vielä cheddarjuustokastikkeen. Elikkä näin. Siitä sitten. Mutta nähdään seuraavaksi hypissä. Mä nautin. Ei kun hetkonen. Ottakas hetki. Mä laitan teille tähän näin teidän. Tähän näin. Ottakas sitten kokoa. No. Noin, kuka oli vettä, että silloin, mutta tällainen video tällä kertaa. Moikki. No niin, nyt mä kuvaan teille vähän, kun mä kastelen noita kukkia. Kastelen kukkia. Kastellaan kukkia. Kukaan käyn kastelemassa, niin kuvaan vielä teille, kun käyn kastelemassa kukan. Kukaan kastelemassa, niin menkäs työ tähän fikseliin. Ja sitten käännetään. Näin. Noin. Otetaan vettä tästä kukalle. Kuka ole vettä? Missä on tuo? Kuka ole vettä? Näkyykö teille? Vähän voisin kääntää. Ehkä tuossa. Siinä on varmaan aika hyvä. Siinä.
Siinä on hyvä. Otetaan täältä tällainen. Otetaan tuolta kaapista täältä niin tämmönen. Tää on vettä, niin kuka olet kokeillaan. Ja se vesi ei liian kylmää, ettei niin paljon, mutta se vettä jää kuumaan. Ja tää jättää vettä tähän. Edelleen. Haalee sinä. Tulkaahan mukaan.